Hyvää iltaa vain, katsojat. Kuvastakin saattaa jotkut päätellä, että PC-pelejähän tässä nyt ihastellaan. Ja aionkin tässä nyt käydä läpi kaikki nämä minun bigboxit, eli kaikkia PC-pelejä, mutta vanhanaikaiset kunnon isot laatikot tässä läpi, mitä minulla sattuu nyt olemaan. Elikkä Worms United, tässä näin, taustalla pyörii. Todellinen klassikko tänäkin päivänä. Itselläni en ole viime aikoina sitä 3D-jälkeen sitä meininkiä oikein seurannut, vaikka olikin hyvä peli. Niin tämä nyt on tämä sarja jäänyt minulta vähän pimentoon nyt viime aikoina, mutta pelinä aivan loistavaa. Täytyykin varmasti siltä, niitä on moneen lähtöön nykyään niitä pelejä. Puhelimista Wii-vareen ja kaikkea. Sitten on Magic Carpet 2. Tämä on tämmönen Classic Edition. Itse olisi ehkä kaivannut tuota alkuperäistä cover arttia, mutta nuorempana ei osannut näiden perään tietenkään katella. Oliko tämä nyt ensimmäisen persoonan räiskintä, taikamatolla lentelyä? Ammuttiin kaiken maailman demoneita ja hyönteisiä ja lohikäärmeitä ja muita velhoja. Joystick actionia ihan huipussaan. Ja tämmönen viimeisin hankintani PClle. Tässä kun hämispelejä keräilen muutenkin, niin tämä tuli vastaan netissä eräs päivä. Ja vähän poikkeuksellisen pieni laatikko, mutta ihan koko paketti kuitenkin tässä. Kun on DOS-meininkiä, niin tästä luultavasti teenkin sitten erillisen videon. Mutta mitä nyt olen päässyt pelaamaan, niin aika legendaarista menoa kyllä tuossa. Tämäkin on tässä kesän aikana tullut hankittua, tuli vastaan 5 €. Pelistä itsestään en kyllä paljon tiedä, mutta muistan nähneeni paljon kuvia ja arvosteluja nuorempana. Tämä jotenkin alitajunnasta hyökkäsi vähän, että tämä nyt oli sen näköinen, että tämä kyllä pitäisi hankkia, ja oli kyllä ihan huippudiili ensinnäkin kuntoon nähden. Jotain ongelmia asetusten kanssa ei pääse ihan vielä pelaamaan, mutta ihan varmasti kun uppoudun tähän enemmälti, niin varmasti on ihan huippumeininkiä tässäkin. Sitten ihan vanhempi peli, Grand Prix 2. Tämä on siltäkin osin vähän legendaarinen hyvän pelikokemuksenkin lisäksi, että tässä oli suomalaisia kuskeja. Mika Salo muistaakseni, ellei nyt aivan väärin muista, niin hän klassikko. En tiedä, miten iskee nykypäivänä, mutta mainitsemisen arvoinen ehdottomasti. Ja sitten vielä vähän tämmöstä, ei niin tosissaan otettavaa, mutta jokin tässä vielä nuorena oikein osin viihdyttää, koska Huukustahan oli kaikki nämä TV:n puhelinpelit, kaikki. Niin sitä tuli fanitettua kieltämättä. Ja pelinäkin tämä oli ihan hauska. Osa siitä sanoa enempää. Paljon muista kieltämättä, että mitä tossakin tapahtui, mutta on hyviä muistoja. Ja sitten The Games Factory. Tämä nyt nimensä mukaisesti ei itse mikään peli ole, mutta tätäkin tuli kyllä räpelettyä pienempänä. Kaverin kanssa oli isojakin projekteja. Sääli vaan, että pääsivät häviämään tässä ajan myötä, mutta tästä on suomalainenkin tehnyt tällä semmoisen indie-pelin kuin, muistanko nyt oikein, Dark Wars. Luultavasti tästäkin teen erillisen jakson. Vanhemmat löysivät tämän Dividerista. Minä hinguin jonkun pelinteko-ohjelman perään pentuna ja sitten vanhemmat löysivät tämän paikallisesta Divari
divarista 8 euroa, niin olipa kyllä mahtava löytö tämäkin. Ja ihan upea laatikko huippukunnossa, niin tästä sitten myöhemmin. Mutta tässä kuitenkin oli nämä minun vähäiset big boxit. Pelejä varmasti, pelejä on kyllä enemmänkin, mutta tältä osin tämä oli tämmöinen lyhyempi video. Mutta kiitos kun katsoitte ja nähdään.